Ei. Meni jo! Noin! Oho. Kas niin. Mitäs toi tarkoitti? No mitäs se tarkoittaa? Oi saakeli, homo! Ismo, lopeta! Koita nyt rauhoittua! No en! Ettes yhtään häpeä! Helvetti! Ismo, lopeta! Ilonpilaaja. Anteeksi! Joo. Sinä mäkätä! Missä? No hyvä on. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Nyt mä en taida ymmärtää. Seppo. Pakkaa tavaras heti! En ikinä. Paraskin puhumaan! Terve menoa! Asiahan on sitten sille selvä. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Siitä sait. Mitä helvettiä? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? No en! Omaan kotiini! Siitä sait. Mitäs meet väkisin tunkemaan sisään? Avaa! Oi saakeli! Ovi auki! Niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Et voi olla tosissas. Nyt saa avata. Homo! Mitä helvettiä? No ei kai. Avaa! Ismo, lopeta! En ikinä. Joo. No se voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Seppo. Anteeksi! Nyt mä en taida ymmärtää. Terve! Joo. No jaa, no en mä ihan tosissani. Mitä helvettiä? Poliisi! Mulla lähti makuuhuoneeseen. Mitä helkkaria? Joku kolahti. No Ei kai. Oi saakeli! Niin no en mäkään sitä kyllä oikein ymmärrä. siis mulla ei oo aikomustakaan hyppiä enää Homo! naimisiin.